Arttu Kotainen, juuri vuoden jatkosopimus Pepon kanssa takataskuun, millä fiiliksillä? No hyvät fiilikset on kyllä, että mukava jatkaa täällä, kun on nyt muutama kauden painanut ja tuntuu ehkä tällä hetkellä niin kuin oma elämä kannalta, että helpoin jatkaa täällä. Ihan hyvin fiiliksi. Oliko päätös jatkosta Pepossa sekä Lappeenrannassa helppo tehdä? No, ei nyt voi ehkä helposkaan sanoa, että kyllä tuossa kerkes kauden jälkeen mietti muitakin vaihtoehtoja tai mitä tekee, mutta sitten tuli ihan hyvä sauma, niin päätin jatkaa. Et ei nyt ehkä sellainen helppo ollut, mutta... Miten äijällä syksy mennyt? No, lomailles aika lailla kauden jälkeen. On otettu niin sanotusti aika iisisti ja vähän käyty juhlimassakin jopa ja muuta. Et ihan hyvin. Nyt on ruvettu reenaamaankin pikkuhiljaa kohti tulevaa kautta. Joo, reenit vissi alkoi toisessa päivänä. Joo, ne aloitteli reenejä siellä. Itse en ole vielä en ollut silloin paikan päällä, mutta eiköhän tossa nyt joulukuun aikana tuu sielläkin käyty. Palataan vielä vähän muistelemaan vanhoja ja viime kautta. Miten sinulle jäi käteen henkilökohtaisesti viime kaudesta? No henkilökohtaisesti viime kaus oli niinku onnistunut kyllä itsellä. Et pelasin varmaan parhaan kakkosen kauden kyllä viime kaudelle. Päällimmäisen ehkä se ja sitten joukkueenakin onnistuttuu kuitenkin ihan kohtalaisen hyvin, vaikka en sitä nousuista kuitenkaan tullut, mutta ihan hyvät fiilikset. Saalistit 7 syöttöä viime kauden matseissa. Koetko syöttämisen omaksi vahvuudeksesi? No joo, varmaan tietyllä tavalla sellainen keskittäminen kautta sellainen, niin on varmaan niitä yhtiä vahvuuksia. Olen saanut korvanappini tiedon, että olet Arttu keskityksessä ehkä jopa paremmalla tasolla kuin Andrew Henderson. Pitääkö tämä paikkansa? No todennäköisesti pitää. Ei siinä. Sitten jos ollaan, niin uskon tähän. Millä tavalla erilainen Kotainen nähdään Kimpisen Stadenilla kaudella 2022? Joo. No sanotaan, että voisi tuohon puolustukseenkin ruveta vaikka vähän panostamaan. Niin ehkä se puolustussuunta ruvetaan kehittämään nyt, niin hyökkäys rupeaa olla jo ihan kohtalainen, niin se olisi laitapuolustajan ihan hyvä osata puolustaakin. Millaisia henkilökohtaisia tavoitteita aiot asettaa itsellesi ensi kautta ajatellen? No, joukkueen pitää olla kyllä johtava pelaaja, se on ihan selvä. Ja, kyllä sitten jos niinku jotain ihan konkreettisia statseja miettii, niin ei nyt ehkä sellaisia pysty heittämään, mutta kyllä noin maalisyötyt tai tollaiset niin on silleen tärkeä, että pystyy sitä kautta auttamaan joukkuetta. Niin kyllä niitä pitäisi saada kohtalainen määrä enemmän kuin viime kaudella tehty, niin sitten olisi ihan tyytyväinen. Kuvaile vähän omin sanon, millaista on pelata Pepossa ja mitä Pepo merkitsee sinulle eniten? No, hieno organisaatio kakkosen tasolle. Yksi Suomen suurimpia niin kuin kakkosen organisaatioita kuitenkin. Ja ei nyt ole kotikaupunki, mutta kuitenkin tässä on aika pitkään ollut ja junioritoiminnassa mukana. Niin kyllä se on hieno edustaa Pepoa ja sitten siellä käy kuitenkin aika paljon kavereita ja tuttuja ja muut katsoa pelejä, niin se on niin ehkä kaikista hienoa, mitä siinä on. Pääsee Kimpiselle kesän niin sanotusti viihdyttää yleisöön, niin se on mukava. Mikä on Arkun lempi jouluruoka, mikäli joulukinkkua ei saa mainita? No varsinaisesti en ole mikään hirveä jouluruoan ystävä. Syön kyllä niitä, mutta jos on pakko sanoa, niin ehkä lanttulaatikko. Riisipiirakka ehkä. En ole mikään spessu jouluruoan ystävä. Kyllä nyt kaikki menee. Vaikea sanoa, mikä nyt on paras. Miten se, onko pukihommia tiedossa jouluna? Ei ole tiedossa. Ei meikäläisen niinku huomaa, että parta niin ei ole vielä lähtenyt tuossa 29 vuodessa kasvamaan, niin turha sinne on lähteä pyöriin pukiksi. Ei ole mitään sellaisia. Kiitos. Kiitos.